Urpi Forestista, tervehdys. Hei, tänään on torstai, taukotorstai, näin meidän kesken. Ja mä ajattelen, että mä voisin niin kuin tälleen jakaa näin videon muodossa aina niin kuin muutamia ajatuksia tästä vähän tästä palautumisesta, tauoista, kuormituksesta ja siitä niin kuin ylipäätänsä niin kuin mielen hyvinvoinnista. Ja ehkä se on niinku mulle niinku eritoten niinku tää mä puhun niinku semmoinen hyvin pehmeällä niinku sanolla, eli tää mielen rauhasta. Ja voisi lähteä siitä, miksi tauot? Mulla on niinku paljon, kun mä oon organisaatioiden HR-ihmisten kanssa ollut keskusteluissa ja muutenkin, niin tulee aina esille, että hei, että teillä on aika iso setti niin kuin pelkästään taukoihin. Niin mä sanon, joo, kyllä. Ja se on se meidän juttu, että me uskotaan, että se kaikki lähtee sieltä, että me ei olla niin kuin kognitiivisesti rasittuneita. Ja mikä se niin kuin parempi tapa on tämä niin kuin toteuttaa niin kuin työpäivän aikana kuin tauko. Eli sen tarvii lähteä niistä niin kuin hyvin yksinkertaisista, pienistä asioista. Mun mielestä niin kuin tommoinen hyvä kirja siihen on tämä The Art of Learning, mikä sen kaverin nimi oli, Josh Watkin, että jos haluaa kuunnella, niin se puhuu tämmöisistä niin kuin, small circles, pienistä niin kuin ympyröistä, mistä sitten niin kuin kasvaa isommat kokonaisuudet, niin me jotenkin niin kuin ajatellaan, että se tauko on se, jolla me saadaan se mieli tasapainoon, ja tätä kautta niin kuin onnistutaan sitten siinä niin kuin työssä työpäivän jälkeen sitten perheen kanssa, omien harrastuksen parissa jaksetaan, ja sitä kautta tietysti niin kun se ilta on tasapainoinen, niin se unen laatu on todennäköisesti, ja se yö on todennäköisesti niin kun, myös niin kun laadukkaampi. Eli tauoilla me saadaan aikaiseksi se meidän niin kun, tai se on se, niin kuin se lähtökohta meidän näkemyksestä siihen niin kuin mielen hyvinvointiin, jaksamiseen, keskittymiseen, luovuuteen, ongelmanratkaisuun. Ja ehkä tässäkin näin, että ei mikä tahansa tauko, ne täytyy olla palauttavia taukoja. Tämä on se, miksi me panostetaan niin isosti vain ja pelkästään nimenomaan niin kuin tähän taukoon. Sen avulla me saadaan niin kuin se koko paketti sitten niin kuin kasaan. Mut hei, tämmöisiä ajatuksia tänään Korpi Forestin taukotorstaissa. Oikein hyvää iltapäivää sulle ja ei muuta kuin halauksia. Moi!